Ei, mä oon valmis. Joo, mitäs peli? Mennään tuonne, toi karkkimappi näytti kivalta. Ootsä pelannut tätä? Mä oon katson vaan YouTube-videoa tällä huoli. Tässä vaiheessa pitää katsoa tietää, että Humble Bundle on OP. Sieltä tulee jänniä pelejä, mitä ennen tiennytkään, että omista. Mulla on ollut tää peli vissi vuoden, mä aina kertaakaan pelannut. Miten tää toimii? Miten mä lyön? Painat hiirtä ja vedät eteenpäin. Aa! Kato joo. Kato. Maksiminopeus. Mulla on musiikit ihan vitun kovalla muuten. Fuck! Oh, meni vähän liikaa. Oho. Tähän on herkkä vähän. Come on! Noin. Mä vähän saada audiot. Noin. Mitä tässä tapahtuu tässä mapissa? En mä tiedä, mutta tota on varmaan kiva mun editoida jossain vaiheessa, kun... Eka audio vitun kovaa, sitä audio vitun hiljaisella. Mitä helvetti, mä bounsasin jostain vitun karkista. Mä ainakin valuin alas. Njum, no. Täysin. Minne sä läksit? Kiertoradalla. Oh, Holding 3, vittu. Oi. Tuotti hedelmä. Boogie. Kato tosta. Noi, first try. Ja mä vetin 3 sen. Kato tosta reistä. No, ei vielä. Kato ammattilainen, pitää odottaa vissiin. Boom! Go! Aha. Okei, tänne oli vissiin tarkoitus vielä tulla, ainakaan mä en mennyt takaspäin. Ei tossa on... Mene! No. Noin. Par! Ah, niin, eikä. Mä pääsin kattoo sua. Ajattelin, että mitä helvettiä tapahtuu. Ei. 4. Boogie. Boogie. Mä johan sinua 4 pistellä. Pysytäänkö mä tönniä toisiamme? En usko. Kumpihan näistä oli parempi? Kato mä tönin, se on nyt... Ei meni läpi. Eka ois vissii... Eka jos ois päässy, niin ois vissii päässy Holy Vanilla. Kato! Suoraan! Ei ollu ees pyörinyt. Sul sama. Nice. Mä menin ihan samasta reijistä. Kuin sinä. Kato. Yks reikä mä pis. Mut pitää sanoa sitä, että... Mä menin samasta vitsin rampista semmosesta, you know. Mä voin mennä katto mikä on tilanne. Onko kannattaa vetää luja? Minusta tuntuu, että... Kannattaa vetää luja. Vedetään täysin näköjään. Tuossa vasemmalla on toi ramppi, pystynkö mä... Come on! Yes, onneksi tää liu pyörii tälleen, että mä oon täällä... Niin se on tolleen niinku alaspäin. Niin mä pyörin se, wii! Kolmella mentiin kolmella. Molemmat. Hei voisit sä... Kusta? Ai joo, hetken, sen takia sinne tuli par, koska se oli se niinku, millä mappi on niinku parhaiten verrattavissa. Ei, joku par on niinku... Tai siis niinku... No tavallaan jo parhaiten vedetty. Siis että... Ei, par joku tulee... Vete. Se on minimilyöntimäärä, silloin se, että saa niinku ekstra pisteitä. Tai niinku yli, niinku, pisteet on niinku huonoin. Miksi mä sanon niitä pisteeksi, kun on lyöntejä? Tai silleen, kuitenkin. Pari on hyvä. Birdi on... Tolle ei kannata lyödä. Birdi on yksi alas paarista. Bugi oli vissiin 3 yli parhaasta. Vai 2 yli parhaasta. Ota tosta seinän kautta. Se oli herkkä. Seinän kautta kimmoitus ei onnistunut. Tosta. 7. 5. Sä oot näköjään huono tossa videopelissä. En oo. Oho! Menikö vähän liian vauhdilla? Ei vittu. Mulla meni taas liian. Okay. Tuu tänä sen minua. Tuolki on reikäpaikka. Mihin tää oikein kiertää tää mappi? En mä voi tönästä sua.
Ootko varma? Mä menen läpi susta. Mä voin näyttää sulle. Kato. Höh. Miksi ei tässä ole kollisia? Niin... Aha. Sit mentiin kovaa. Varmaan siksi, ettei voi huijata. Onks toski on reikä? Onks sit mennä? Voi mennä, mutta mä uskallan mennä sit. Miks mä liikun taaksepäin? Hei! Mitä tapahtuu? Miten se sitten tapahtuu? Mä pyörin taakse, tai niinku ylämäkeä. Jatka se pyörimistä, mä meen. En mä pääsi jo. Mä tulin kahden lyönnillä tänne isoa reikää. Ai, tossa on maali. Oota mua. Mä sain sisään. Oppa. Mä olin jo Ines. Näköjään, mä näen sun ballsit tuolla. Kato, täysi. Ei nyt ihan. Toi on hyvä nopeus. Mä menin sen haarojen välistä. Tollanen. Täysii vaan, niin sit se meni. Ainakin sitä tiedä, mihin pitää mennä. Eikä tuolla tonne. On minusta lippu. Kato, joo, siellä oli lippu. Aha, no sen voi kiertääkin näköjään, mutta mä vedän kyllä RNGL. Kyllä vitus. Elikkä toisen sanan pelkällä taidolla. Kato! Suora reikää! Menikö? Mä katsotaan, että sä kimposit yli. Nice. Ei kumpaa puoleen, me lähdetään. Kramppi. Me vasemmalle. No, mikä on vasen? Mä menen tänne toiselle puolelle sitten. Ei sillä nähtävästi ollut mitään väliä. Mä menen tonne ylös. Sitten tiputtaudu sieltä alas. Niin mekin. En päässä. En mäkään, että mä joudun kaksi vuotta odottaa tää valu alas. Ei tää jakso kiivetä tonne. Mitä helvettiä? Jatko. Ei mennä tosta nössöltaktiikalla. Ei siitä pääse, jos siinä on seinä mun mielestä. Ai nyt se meni. Ja siinä on kato seinää, että se... Eikö pääsehän tuot kiertämään? Ai jaa. Joo, mä menin sieltä. Mä ajattelin, että jos sä yrität siinä monta lyöntiä, mutta siinä meni vähän enemmän lyöntiä. Kato tosta kimmutuskammutus. Ai jaa. Ei se mennykään tolleen. Oo. Really? Double boogie. No nyt mä sain, nyt sain muutama pistet kiritty. Täysin selvästi. Kato! Mene perkele! Ei! Se on siis täysin piti vetää. Britke. Mä osuin siihen kato keltaiseen paskaan, mikä siellä on. Tolleen. Aa. Nice. Taas double bogey. Onneks me johon vieläkin. Et kauan. Semi täysi tosta sivusta. Sitten tässä on tämmönen juttu. Siit vaan tolleen ja parabim parabum. Tosta. Ei liian kova. Mulki on vähän liian kova aina. Näit sä. Vitsi. Äijähän murjas vitsin oikee. Kato. Jaa, mikä tulee? Buh. 4. Kauhaako huonoin lyönnöä? Mä en tiedä, miksi aina pitää katsoa taakse, että onko siellä jotain. Niin, aha. Kannattaa lyödä ihan vitun täysin. Ei, mä lyön tommosen. Kato, ykkösen! Kato nyt. Hole in one! Jaatse. Ai jaa. En pelaa. Mä aloittaisin haksit jo. Jaha. Ei turhaa cheat ennenkin ne koneella. Älä. Tämän takia on vakerrarit. Kyl vitus. Tosi vörtti. Come on. Ei se noin vaikee. Sellaisen lyöt. Vähän hiljempi. Pitkälä. Oho.
Jepan pallo klitsas. Jotain lakas. Nyt! Noni, kato. Kirin sua pisteessä. Oh. Johan yhdellä pisteellä. Tässä sivussa on tämmönen Serena-juttu. Mä menen siitä. Ajaa, se oli huijausta. Sitten ei voi mennä. Sä lennät suoraan läpi sinne kollisioniin. Okei. Okay. Eikö hetkona, niin se ei iso... Okei, okay, joo. Kamerakulma kutsuttu. Siitä vaan mennään ylös. Niin. Suoraan eteenpäin. Aaaa! Kolahtaa heti takaisin. Nyt pitää ottaa täsmälyönti. 4 lyönnillä. Aa, tolleenkin voi tehdä. Mullakin kävi tolleen. Mä en vaan halua kertoa sitä sulle. No niin, kyllä mäkin oon tehnyt ihan samaa, että... Okei, mulla on... okei, ei mitään. Mä ajattelin, että noi holet, jotka tossa on, niin tiputtaa sut jonnekin perseeseen. Mene, mene, mene! Ei. Ja mäkin veti peeri. Ei oo tyhällä. Tää ei oo reilu. Hyvä. Anteeksi, mitä? Hetkone. Jaa. Missä se maali on? Vedetään täysin. Ei näköjään vedetä. Oliko se siellä se maali edes? Eikö se on tuolla? Mä en ole varma. Aha, se on tuolla joo. Etkö ne mistä? Ei kun tuonne pitää mennä. Ei kun mä tein jonnekin. Täh! Pitääks tosta sit mennä ylös? Katsotaan. Joo, sitten okei, ei pääse ylös. Ah okei, hei. Kato, mä pääsin tähän näin. Ainakin melkein. Sä menit sen ali. Ootsä maalis? Joo, on. Kui? Enpä tässä voittaa. 6:lla. Tai 9:lla. Oh. Okei, okay, vedän aika kovaa. Ei riittänyt. Onpa paskakulma. Mä yritän tonne kumminkin. Aha, no. Mä menen tänne. Aha, ois pitää hyppää kovempaa. Kato joo. Hiljempaa! Se on sopiva. Se sopiva pitää vetää. Aijaa, oli tossa. Mä menin ainakin tällainen. Kato, tossa tommonen vihreä juttu. Aa, meneekö se suoraan? Ei me, kun mä osun siihen. Pitää vetää täysiin! Oho! Oho, no näköjään! Näköjään! Ei, siinä sit sillä. Tolleen piti mennä. Hei, täällä takana on jotain. Mihin se menee? Älä tipu siihen. Ei kannata mennä. Alashan se meni. Älä vedä täysin. Ei kun vedä täysin, tekee hieno juttu. Mä vedin täysin, joo. Teki hieno juttu, pakko sanoa. Mä tuun sun perässä. Terve, terve. Oh god, why? Oh god. Mä tuun sun eteen. Nyt vaan luottokohillään. Pysäränke! Ui vittu. Ei vittu, pallo osu meno. Nyt. NYTRNG, go! Mä sain peeri. Mene! Hei, Peter, hole. Ei. Miten, mihin sä joudut? Et sä vetää päästy tosta. Nyt! Kylläpä tää tulee viiveellä. Seis! Yritä vaan. Nyt! Oh, osuuks se sua? Seis! Musta tuntuu, että sun ei kannata vedä täysiä, koska se jäi tohon samaan kohtaan. Näköjään. Vähän hiljempaa. Täysiä, mut ihan vähän alas. Oh? Aika. Perkele! Pitäis... Loppuu aika kesken ja mä häviin sulle lyönneis. Pitäis päästä jo pointille. Ai jaa. Voitko resettaa nopeammin?
No niin. Ai. No niin. Et vittu tippu. Miten sä pääsit tuosta? Me oltiin vittu samassa kohtaa. Mä taisin olla sua vähän enempänä. Niin, mä olin sua vähän enempänä. Kun jos muistat oikein. Siitä nopee. 5, 4, 3, 2. Meni jo. Pysähy! Oisit lyönyt. En mä pystynyt. Mä se on achievementin kuitenkin, että niinku hyvin yritetty. Mä sain jo achievementin myös Sweet Tooth. Niin sit joku toisen achievementin tietenkin. Mä voitin sut. Sä olit paska. Ennen kuin rankideihin.